Moi, tänään me hoidetaan kissoja. Mun kissoja. Mulla on ihan tosi paljon. En mä osaa edes laskea. No, te näette monta ja mä voin sanoa niiden nimet. No, te ehkä tiedätte vähäsen kyllä niistä kissoista. Okei, minä voin näyttää Lumiin. Okei, Lumi on tämmönen söpökissa, se yleensä on tosi pehmeä. Se on tosi kiva, no niin mennään toiseen. Okei, toinen on Martti. No niin, sillä on paljon sydämiä, mä voin näyttää, sillä on sydämiä täällä. Tässä pakaroissa on sydämiä, myös tässä ja tässä ja sitten tässä. Okei, seuraavaan mennään. Seuraava on Lumihiutale, on tää valkoinen ja Dumle on, kun Nuudeli on tämä. Nuudeli siis, ei Dumle kun Nuudeli. Ja tämä on Temu ja tämä on Raita. Tämä on Mandariini. Tämä on Appelsiini. Okei, tämä on Sofia. Sofia on tosi kiltti. Sitten täällä on toisen Kassu. Ja tämä on Pedro. Tämä on Glasko. Se on mun lemppari, se on tosi söpö. Tämä on Tassu. Tämä on Pörrö. Siis Pörrö. Okei, ja tässä meidän ruuat. Ja Harja. Sitten mä voin esitellä meidän kaikki paikat, missä kissat voi seikkailla. Yksi juttu on Liukumäki. Kissat tykkää laskea siitä. Hienosti Kassu. No niin, mennään toiseen. Nämä on keinut, nämä keinuu. Okei, sitten on kissojen lemppari. Mua. Iso. No, tämmönen kissanpuu. Meillä on 2 kissanpuuta vielä, mä näytän pienen. Tässä on pieni kissanpuu. Tässä on 2 nukkumapaikkaa, kun te ette saa olla siellä. Häivytkää täällä on ruuat, te syötte ne. Okei, sitten on pöytä, missä istuu Nuudeli ja Lumihiutale.